No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja olemme vaihtaneet peliä tästä Konamexille tänne se Maikai Samuel Car-peli. Ja. Aivastuttaa. Tuossa 18. marraskuuta pelasin eilisen kerran. Tähän on tullut tämmönen päivitys. Tosta. Tuosta voitte lukea, mitä se sisältää. Viimeinen päivitys. Ne, jotka osaa englantia. Ei shit! Sikaa kaivasta. En tiedä, mitä taas on. Äsken hyvin laitettuna sen kuok. Mikä? Ei. Katsotaanpa, en tiedä mitä siinä lukee, kun en pystynyt suomentamaan sit itselle, niin tuossa kun ei tuota englantia niin osaa, että jotain. Siinä lukee jotain Leetarin autokorjaamia joku kaupasta. Leetarin kaupan jotain ja... No, joku talo jotain ja... No joo, semmoista se on kuitenkin. Mennäänpä sitten itse peliin tästä. Jos tuo... Mä teen kyllä painaa tuosta. Mennäänpä tänne peliin sitten täältä. Vai se lähe kädessä? Saamme Kaarin 28. pitkästä aikaa ja videon numero 2215 ja julkaisupäivä tänään keskiviikkona 5. päivä helmikuuta. Konamexille videon jälkeen sitten julkaisin tämän videon. En piti eilen tehdä nämä, mutta pennäis näin. Kanssa taas käännellä tässä. Täällä sitä taas ollaan. Päivää. Tuokin täällä. Oho, mitä tuo tarkoittaa? Onko meillä nälkä? Miten se laittaa? Kaljaa. Joo. Mitä on syö? Kertokaas mulle, mille nappula tää syödään, missä mun on, tossa on maisamme kai. Nappula, syö. Syödään, F-päällä eikä ei. No nyt, selvis. Sinne vaan, hitä sinne, jos se on jopa. Ei se kaikki juoma lähtenyt, vaikka kalja notin. Deepnest, aha. Tarkoittaa, että meidän pitäisi mennä pesulle. Mennään suihkus käymään tässä pitkästä aikaa. Meillä on muuten toikin pönttänyt tää. Mä en tiedä oikaan sen sekoitussuhteesta. Mitä ihmettä on tapahtunut? Vettä.
on yksin, että mitä ihmettä mulla on. Mä oon vienyt rahat. Talo pimeänä ja rahat on loppu ja onko meillä? Tää mappi, tää peli meillä kestää. Tää on 28 osa, mutta en mä muista, vaikka mä tässä aloittan alussa. Seuraavassa tää alkaa B-sarja. Tää loppuu. Tää varmaan on A-sarjassa monta aloitusta jo, mutta nyt on B-sarja ja C-sarja. Siinä aikaa ei ollut nyt A ja B ja C-sarja. Silloin kun mä tän aloitin, niin se ei ollut vielä mulla käytössä sellaisia systeemiä. Vaikka tää ei varmaan niin joo A-sarja enää, mutta tää nyt on A-sarja. Mulla on varmaan sähköt iskattu poikki, mulla ei tuu vettä kuulla, mä en voi peseytää. Kyllä sitä sitten peseyy, pitäis on, että voiko mennä, jos menee veteen. Mites tää on? Just se. Täällä 323€ lasku. Sähkölasku. Laskujakso on kulutus. Ei ole rahaa. Mulla on rahaa. Mä en tiedä mistä mä saan rahaa. Mä en tiedä. Ei mulla ole rahaa yhtään. Mistäs nyt tehdään, kun ei ole yhtään rahaa? Ei mulla rahaa, eikä mulla auto. Miksi veit mun auton? Ennen oli paljon paremmin kaikki, kun oli se pakettiauto, eikä me mitään sillä käy tehdä, mutta... Kotona. Ei oo kotona. Tietenkään kotona. Sanotaan sen nois auton, mitä se auto kun mulla ei oo. Ei ollut kotona. Missä ryyppäämässä? Tääkin vois tänkin korjaa. Tässä polttaa, että ei oo. Korkki on. Onko tässä polttaa, että ollenkaan? Saa polttoainetta. En ymmärrä. Tuolla on korkki. Mutta istut saastus korkkia. Vai semmonen. Mä en tiedä onko tossa polttoainetta. Se voi siitä johtua, että jos se on polttoainet loppu, niin... Mutta mähän kävin hakemassa. Onkohan ne muuten vielä tavara tuolla? Tuolla. Niin.
kun menee veteen, niin peseytyttää sitten ilmeisesti. Tai vaikka menee veteen. Mitäs muuta tässä niinku peseytyy? Se tää oli. Se on nukkumista ilmeisesti. Pidokkaa peseytyminen. Vessi. Nukkua. Mä haluaisin saattaa peseytymisen. Se stressi vähän. No, polttaa. Polttaa. Onks mulla niitä savukkeet? Mulla on tässä palamaahan tää. Tää polttaa. Siivillä. Stressi ainakin vähenee. Ei se vatiku olekaan tätä. Se on se vatiku on väsymys, se auttaa tähän, mutta eikö tää ole stressiä tää ottaa? Vatikua ei ole tätä. Se on väsymys, tuo vatiku on väsymys. Mitä ihmettä, miksi se väsymys on nukkua tuolla? Peseytymistä toinen. No mun pitää tää saada pois kuulella. Tässä ihan pohjaa asti, niin tässä vaan vedetään. Noin, pois. Missähän me on? Missähän se on? Meillä on saukin noin päin, me ollaan näin paljon. Ettei päässytkään jokin antaa. Pääsee sitä jokin antaa. Tuossa menee juuri. Järven rantaa piti sanoa. Ja veneellä voi viedä. Kun tietäis missä kohden sen mökki on, niin kikuttaa sen juotavat sille veneellä. Ja se istuu se jokkela, mikä se on jossain tuolilla ottava juomiansa. Jota ei kuulu, ei kuulu. Mä katsoo tänne, onko me täällä. Tässäkin pitäisi joku auto olla tai juna, että ne katso. Ei mä nyt tässä tyyppi, kun tää ei osaa juosta tää tyyppi tässä. Se nopeuttaisi paljon tätä, kun osaisi juosta. Niin, se on staminaa, että se on kuluisi. Täältä on loppunut, kun on tosta. Tässä on sokerit pitäisi vielä olla sisään. Tämä on vähän hidasta hommaa kuin yhtä sokeria. Eikö se mitään korjaa, mitä voisi laittaa tavaroita? Kannattaa sitten korjaa se. Hetkinen. Niin onks mulla tyhjiä koreja? Vai häviääks ne korit sitten kun juomat on juotu? Se on aika kätevä. Hetkinen, vähän voi testaa. Pitäisi tehdä tämmönen testi. Nyt tehdään tämmönen testi. No ei tää onnistu, katsokaa. Yritys oli tämmönen, että tässä on tää, niin otan tänne. No ei tää onnistunut. Menin tossa läpi. Yritin kantaa useampia yhtä aikaa. No, mä pantan tähän päälle. Otan ton noin. Miks tää on tämmönen? Mä laitan tän tänne päälle. Jätän tän alemman, niin se putoaa tuolta läpi.
Ei se onnistunut mun hyvä idea, että olis mä kantanut useet päällekkäin. Mä olisin ihan hyvin pystynyt tästä niinku normaalisti, jos mä vois oikeesti sokeripaketta, mä vois laittaa vaikka 5 päällekkäin kantaa ne oikeesti. Tää ei oo realistista, jos ne menee tolleen. Ei mun sokeripaketista siis mene paketista läpi. Joku yhden tavaran kerran kantaa. Ja täyttää vaan ovi auki sisälle. Tää on kova homma kantaa nää kaikki tää. Pitäis olla raktori käydä hakemas nää noista raktoria. Mopollakin, miksei täällä ole kottikärryjä? Kottikärryt ois hyvä tolla. Sähköt on pantu poikki sen maksamattoman sähkölaskun takia. Nyt on... Säilyyköhän ne ruuat jääkaapissa? Onko se semmoista ruokia, että en miksi ja... Silleen voi tietysti... Tietysti käydä, jos haluaa... Aina kun mä saan vettä. Tai sit saa tosta sitä vettä, niin pitää mennä hakee ulkoa. Saako sitä... järvestä vettä tähän? Kiuluu. Saako tähän vettä järvessä? Tää kun en mä voi raalastakaan ottamaan. Se palaa koko rakennus. No hakee vettä. Testataan saako tää kiuluva vettä tuolta joesta, kun mullahan ei oo rahaa. Mistä saa rahaa? Puhelin ei toimi, kun puhelinlaskut on... Puhelin ei toimi, kun on toi... Ei voi vastaa puhelinen, kun ei sähköä. Tänne siellä on puhelin. Voi semmoista. Semmonen maailma. Mä alat testaamaan, saisiko täällä vettä. Kyllä se on katista täällä rannassa. Kato kun kävelee tänne, katsoko siis on vettä. Tämä ei mitään tarvi mistään. Siellähän on vettä. Tää nyt on nähty, että järvestä voi ottaa vettä tähän. Aika puhdas vettä tällaista. Aika puhtaan näkis pohjakin, näkis puhdas järvi on kyllä, täytyy sanoa, että voi käyttää saunavetenä tätä. Tässä tässä on kuva homma kantaa tänne, mutta saadaan saunaa ainakin saunavettä. En tiedä kuinka saadaan puuta sitten saunaa, mutta rahaa ei ole, niin sitä kun on ruoka loppuu, niin sitten on vähän karu tilanne. Sitten se varmaan nälkäkuolema tulee. Kun ei rahaa ostaa mitään, mistä ei saa rahaa ja... Eikä tää tiedä, onko niistä mainosten jakaminen vaan siinä beta-versiossa, että ei täällä saa silläkään tuloja ja... Puukuormasta saisi jotain rahaa. Mä en nyt koskaan tiennyt tässä vielä mitään tässä pelissä. Menoja vaan ollut. Menoja päälle. Mutta saatiinhan mä ainakin vettä. Tätä ei varmaan voi juoda. Tästä voisi juoda. Pystyykö tänne, jos mä laitan tähän veden? Näin. Laitan ton kupin. Tuupaltaan tähän. Mennäs tota... Ei ota. Ei ota vettä tähän.
tyhjähän tällä. Mennään katsomaan ulos, saadaanko me tähän vettä. Tähän kahvipannuun. Sen jälkeen me voidaan kaataa tästä varmaan tuohon mukiin ja mukiin juoraan ja sitten saada itsemme kipeäksi. Onko siitä juoraa? Tämä on niin juotavaa, mutta testataan. Ainakin se saatiin kiulu täyteen vettä, että saunaa voidaan vettä tehdä. Vatikuja. Eihän se kai likaisuus mitään haittaa. Stressi ei kuitenkaan. Stressi voi olla hankala tässä pelissä. Huhhuh, 50 minuuttia aikaa vielä, että se jatkuu. Testailu, kokeillaan saada kahvipannua vettä. Me ei voida tosin keittää kahvia, kun meillä ei ole mitään missä keittää kahvia. Täällä ei varmaan ole. Onko täällä? Takkaa missään ulkolakkaa. Mä en testaa, kun vetää tonne eteen. Tuliko siinä mitään vettä sen pohjalle? En tiedä. Ilta tuossa. Ainoa se hyvä puoli on illassa, että voi nukkumaan. Miten ei viitti mennä vielä nukkumaan, koska sitten on yö kun herää. Eikä radio kun televisio kai toimi, kun ei ole sähköä. En missä se sähkö tässä on? Kyllä mun mielestä sähköt oli vielä silloin aikaisemmin. Ei ole näin, ei ole rahaa eikä sähköä. Mä en ymmärrä, miksi mulla on vain yksi rahaa. Oliko mulla alkaa viime viikolla pelin lopussa yksi rahaa? Ruokaahan mulla vielä on, ettei siinä kiinni ole vielä. Polttoainetta kivaa, että menee. Voi mennä sitten nälässä saarella ja siellä katsoa sitten. Siellähän voi kanssa. Kahvi pitäisi olla siellä kahvia, mistä me sitä löydään? Mulla on kahvia tää. Mulla on kahvia. Mitä tulee?
Ei onnistunut. Mulla on nälkä enää. Kun ei voi rannan allekaan mennä, kun ei oo. Ei sitten. Jää se sinne. Juu. No voi helposti. Ei tästä ole mitään hyötyä mulle. Ei mitään mitään ollut tulta sahtaa. Tämähän on sähkösauna. Eihän täs mitään tullu. Sähkösauna, niin no panna ove kiinni. Ei vesi toimii, kun ei oo sähköä. Tää mitään. Takapihalla kai mitään, missä tekis ruokaa. Ei oo grilliä eikä mitään. Grillit tiedä missä on. Täytyy nää. Se auke. Millä tää aukee? Se jättää ainakaan auke. Millä toi aukee toi? Tää voi vaikuttaa urineen, kun pitää tupakkaa, niin urine laskee. Joo. Mikä se oli? Niin. En tiedä millä toi saa auki. Nouse nyt ylös, mies. Mulla on ruokaa. Aa. Se pitäis vähentyä, kun on syönyt. Ei se auta muu. Mennä alas ja ottaa vaan juotavaa, jos tää auttaa. Suoraan sitä kaljaa tää. Muuta vaihtoehto ole. Tää vaan humalas, kun ei ole kaljaa. Toi on tos maitoa vielä. Se mehua olis. Pizza mua. No joo. Ei tätä. Onks tää niinku... Nukutaan. Ai.
jos tätä nauttaa. Mä en mitään. Ei valojakaan. Niin. Onks tää herei? Mä en näe mitään. Tää on pihaa pilkkupilla. Mä en saa sieltä. Saa soida. Joku soittaa yöllä. Ei auta mitään. Hei, mistä on mitään millä? Missä nää, mutta tota... Onpa huonot. No, nyt. Näkee sun, vetää tota. Ei tää näe mitään, käsi vähän näkyy tossa. On huono valaistus. Ei oo sähköä. En tiedä missä olen. No. Kustaa täällä ulkona. Ei sitä kusella. Kusikaan näytä mitään. Sinne vaan huoneessa lattialle. Ainakin vähenee noin. Peseytymään en pääse. Koska mulla ei oo sähköä. Kyllä tää meni vaikeeks. Huhhuh. Pimeä jo. Olis parempi olla ulkona. Valo. Ja valo tuo. Mitä valo toi on? Täytyy vaan odottaa, että joskus se päivä koittaa. Tuonne päin rajastaa joku valo. Mä en näy, mikä valo toi on. Kai se päivä joskus koittaa. Ei näe mitään. Joku ihme vaja. Tuossa on joku valonkaja. Miten päin? Missä mä olen? En tiedä missä vaan ylhänä, missä alhänä. Eikä näe mitään. On kyllä pimeä. Pimeä on. Ei oo mitään. Ei oo mitään mahdollisuuksia. Tää nälkä tulee tai jano mekäliä. Nyt ei saa juota vaan. Nyt kuollaan tänne janoon. Ei tässä saa mitään. Ei tässä nopeuttaakaan tuon päivän tuloa voi. Tulis nyt se päivä jo. Mä en tiedä mistä mun pitää mennä. Mä oon ihan ulaa. Mitään. Taskulamppuakaan. Ei mulla mitään. Ei se otti taas sen tupakaan. No. Ehkä toi käy, on taulla siinä toi, niin mä näen tommosen valon. Ei toi kyllä mitään, kun toi ei näytä mitään. Ei täs vaikka pyörii täs ympyrää tässä, niin kävelee tänne päin, ei ota mitään. Kävelee tänne päin, ei ota mitään. Kun tiedä, missä ovi on. Ovihan on kai auki, mutta ei pääse. Thank you.
Siinä tämmönen. Joku välähtää taas. Tässä. Aurinko nousemassa. Tai siinä. Kaikin sanot tuossa niinku. Joku paakki vai? Mitä on se jossain? Tää ovi. Ei saa tuossa joku tommonen. Vähän tuo valo tänne. Kiitos. Pitäisi nähdä tässä niinku. Pitäisi. Toi. Toi tämä. Ja nää. Kiitos tää ikkuna tässä. Eikö se ole hylly? Ah, mä olen joutunut tietysti missä mä olen. Mä tiedän tosta, tossa on toi juna, mä oon television luona. Tossa on televisio. Mä oon yhän aikaa joudut olohuoneeseen. Sitä on kumman syystä. Mä oonkin olohuonees. Sen takia tää on niin outo. Mikä menee tää seinä vielä? Mä oon vieläkin täällä. Mä pääsen pois. Tässähän ei pitäisi olla mitään ovea, kun mä menen tonne. Siis tässä on tämä hylly. Sähköjä mulla ei ole. Sillä on vaikee. Tuossa on joku. Ja toi on. Mä oon ylhänä. Tuossa on televisiokanava. Mä niinku pääsen tähän takaseinälle. Tuossa on toi hylly. Tää olohuoneen hylly. Mut mä en ymmärrä, miten mä näkisin mennä. Tää on niin summaa. Otetaan yks tupakka, jos auttaa. Eihän se auta mitään. Toi hylly on tossa. Kai tää on mun huoneeseen. Mä muistan, että mun huoneeseen olisi.
pääsin ulos ovesta. Kattokaa, mä pääsin ulos. Pääsin talosta ulos. Mä muuten voi tehdä. Hyvä olla ulkona. Mä olen ulkona nyt. Huhhuh. Pääsin tänne ulos. Täällä on paljon parempi olla kuin sisällä. Tuossa sisällä on fessi. Täällä. Ehkä se aurinko alkaa nousee. Koko yö mennyt tässä puoli tuntia aikaa. Rahaa ei ole. Mä en tiedä. No, mä muistan, että mä olisin käynyt hakemassa polttoainetta sieltä. Mä en ymmärrä, miksi mulla on vaan yksi rahaa. Tai uusi pelipäivitys, että rahat on viety. Joku vienyt mun rahat. No toi kiinni. Varaa siitä. Noin, saadaan välillä. Se auttoi kyllä. Mä en tiedä, onko mulla sitä dieseliä täällä. Mä muistaakseni toi dieseliä. Heiluu se aukko. Tää heiluu, kun se on kaljaa. No ei voi mitään, pitää odotella vielä sitä valostus. Koko yö menee tässä, päivä menee aikaa. Rahaa ei ole. Ja se on selvä. Eikä näe nyt sisällä enää mitään. Mitään taskulamppuahan ei mulla varmaan ole. Hetkinen. Autotalli. Mutta saaks tähän valon? Miksi minulla ei ole aikaisemmin ollut? Mitäs tämä itsenäisä ottanut ove auki? Sain oven auki. Mitäs tänne kuuluu? Kovakohan tässä riittää patterit? Onks ne aina patterit? Tämmönen, tätä pitäis... Ai jai, tämähän oli nerokasta. Tämmöistä onko se ovia? Mulla ei vaan juotavaa tuolla, pelkkää syötävää. Maito on ton verran, mehua on yks. Noi on käytetty. Grillihiili alaspäin, grillihiili. Minkä mä tää hortoilin muuten? Näitin kyl oven auki, mut... No ei se ois auta mitään, kun mä ois taskulamppu alun, niin... Ei, mut tossa on grilli. Ottaa sit, kun mulla on tää taskulamppu. Pystyykö tuolla tekee ruokaa? Kyllä. Toikohan se palo äsken siihen. Savetaan tää peliväli, ettei ihan mennä. Tuota alusta alkaa, pannaan sen. Meillä on vielä aikaa tässä 25 minuuttia.
Niin. En tiedä, se voi auttaa tuo asiaa. Tää on valosampi nyt ulkona. Ei tässä lamppu enää toimi. No, pitää se siihen keittiön pöydälle. Ehkä me löydetään se sieltä, tai sitten ei oikeastaan. Joo, laitetaan sen. Me herätään mennä tonne. Tänne. Sanotaan tää kulmasta. Pannaan se toho. Kun me tullaan tästä ja joudutaan tänne. Me kannattaa silloin, kun menee nukkumaan, laittaa ovi kiinni. Mutta mennään tuohon nukkumaan, sitten kävelemme tästä ja sitten käännetään vasemmalle ja vasemmalle lopulta vaan täällä ja tuosta me saadaan sitten lamppu päälle ja näin. Dieseliä, se tässä on. Ja renkaat. Eihän mulla pitää renkaat olla. Mä oon tässä molemmat kanisterit, onks näissä mitään? Onko tää mitään? Mennään katsomaan. Mennään tuon raktorin polttoaine tossa. Tässä jotain on. Mä muistan, että mun mielestä mä hain kaupalta polttoainetta viimeisiin rahoillani. Katsotaan, onko tässä. Mennään tonne. Pihli on kiippä. Aamu alkaa sarastaa täällä meidän maailmassamme. Ei oo mopoa. Vene on. Vene polttoainetta on. Rahaa ei ole. Veneelläkään paljon voi ajella. Se olisi pitää ostaa. Mä en tiedä, onko kaupalla vielä mulla polttoainetta. Kaupalla rahaahan meillä ei ole. Se on semmoinen asia, että ei meillä ole tuonne kauan lähteä tuonne. Kyllä tää niinku loppuu. Mä olisin voinut katsoa siellä kartasta, mitä tuloja on. Pesulle ei pääse. Pesulle pääsis, jos menis tuolta saareen, mutta onko sää ruokaa? Veneen loppuu, no voihan se uida. Aina voi uida ja saksaa. Katsotaan. Mä epäin, että ei täällä polttoainetta, ai ai. Täällä ei polttoainetta täällä saksoissa. Täältä on tankki täyteen. Mä tän diiselin muuhun kauttaan. No mitä muuta konetta mulla ei ole? Mä enkin tiedä, että tää on sitten... Ei, ei tässä. Se on
Tyhjä oli varmaan tää. Ainakin se on varmaa, että tossa on polttoainetta. Tää on tyhjä. Tyhjää, tyhjää täynnä. Siinä olisi pois, puita voisi hakkaa joku. Mennään kattoo, saako puita. Tässä osassa me ei kyllä puita tehdä. Paitsi että yritetään saada tuon raktorit ajettua. Nythän meillä on raktorit. Raktorit on polttoainetta. Voi raktorilla ajella kauppaa. Paitsi että mulla ei enää kyllä kumpi on helpompi. Vene vai raktorivene? Raktorivene. Aijaa, pitäis olla 300. Se on iso raha. Mistä sen saa? Ei mistään. Puitten viemisellä. Tienaaminen on vaikeet. Ei oo kyllä, rekkaa ei voi tehdä enää nykyään sitä viemäripisteestäkään, kun ei ole rekkaa, millä ajaa, kun rekkakin on viety ja pakettiauto on viety ja mopo on viety, jonne menee mopoja. Sekään ei oo missään ja pöllin mopoja vei mennessä, jos saa pusikossa on mopo, en tiedä missä on. Enkä saa lähteä etsimään, kun en tiedä mistä pitäisi lähteä etsimään. Tällä laitaa sitten täällä. Se on tänne sieltä, kun se on tyhjä. Maitoa täällä on. Akku, niin me haettiin akkukaupalta, mutta me ei osata sitä rakentaa autoa. No, oli mitä ne oli. Tänne siihen. Katsotaan täältä, mitä töitä täällä on tarjolla. Niin, tuolla on varmaan likakaivu. Tuonne pitää tehdä puita. Devifile puoli. Tuossa on kans likakaivu. Tuossa on ruokaa tuonne mammalle. Hyvä, kun näistä kirjoitetaan. Tuolla on silake, silake. Tankkia. Se on mun ossi vila. Ne molemmat on vila kaiva, hei. Tonne pitäisi vielä puita. Eli tos kun mä teen tavarat tuon, mä voisin lähteä tuon pikkutieltä ja sitten mä pääsin sinne, ei se oo tää talo. Vaan mun pitäisi mennä tonne. Mä en tiedä yhtään millä, mitä tuolla on, kun mä koskaan ollut siellä. No, mennään miettii sit puujuttua. Juoma. No. No ei tässä muuta vaihtoehtoa kuin kaljaa juoda. Onneksi täällä on noin paljon kaljaa mun laitettu. Mennään takaisin. Tarvitaan puuta. Tässäkään ei varmaan ruokaa voi tehdä. Ei tää oo mitään syötävää. Omena puuta kaivaa, että se olisi omenalta ottaa puusta. Hei, mikä tuolla on? Sinne. Koskaan se tuu. Näin kupastelee selän. Näkis nyt jonkun ihmeisen tän mun kieltäen. Yksin tää vaan olen. Kai nyt aamulla voisi tulla paikalla. Mulla ei ole kaljaa. Noni. Ei jäi täällä.
nimeä rikkoansa. Ei ollut. Testataan, saisiko Raktorin käyntiin haettua ne ruuat sieltä laiturilta sisään, kun pihaa, kun mahtuisi peräkärryllähän nyt tietysti se voisi kans kokeilla, että laittaisi peräkärrylle. Tännehän mahtuisi ruokaa. Heittelisi sinne ja harjoittelisi sitä rajamista. No, testataan. Mitähän seuraavaksi pitäisi tehdä? Häm. Mitä minä sitten teen? Tässä pitäisi niinku äppä. Enteri vai? Ei toimi. Trille mode. Ay. Me ollaan jumissa tässä, me ei voi liikkua. Pitäis me saa käyntiin. Ihan silmä. Ei silmä vaan silmä käynnistä, mitä näin sanoo. Saatta.
otetaan sitten tosta. Ei auta, mistä mä saan vaihteet täällä? Kyllä se on vaikee. No. Saa säätää vaihteet. Se on vaihdekeppi. Tässä on joku keppi, joka ei toimi. Eiks tää vaihdekeppi on siinä toimipu. Toimii, mutta tää vipu ei toimi. Ei tässä on vaihteet ihan mätänä. Ei tässä voi käyttää, mutta mitä ei voi käyttää kaikki. Mene nyt ulos täältä. Ei tainnut tulla mitään tästäkään. Ei tullu mitään tuloja tästäkään. Ei vaihteet toimi, mun täytyy säätää vaan on vaihteet tässä joskus seuraava video mennessä. Ei tullu. Rahat on loppu. Kaikki on loppu.
Joo, ei tarvitse tästä pelistä enää tulla mitään kuin rahaa. Eli sama alkaisi vaikka alusta koko pelissä menisi rahaa. Kylälle, mutta se ei sisäisesti katosi se kiinni. Jokkela nautti ja joko kiinni. Upusikko. Joo. Joo, täytyy varmaan lopetella tämä peli. Tähän tallentaa vielä tämä ja lopetella tämä peli. Tämä on raksoja, joka käyttää. Ehkä meidän täytyy lähteä kävelemään jo kuvaa seuraavan kerran. No, vekki eteen. Naapurin enotu. Tänne. Saataan tuossa yhden ruuan vai? Tää on täs nyt sitten. Maitamme kaari 28. Huomattiin kovan stressin jälkeen. Sähkölasku on maksamatta ja raatavu. Sellaista se on ja nyt pannaan poikki. Ja tässä on tunti 8.4. Maisinka 6. Kiittää. Seuras Maisamme kaari 28. 5. 2015. Kiitos seurasta. Näkemiin.